Kyseessä on harvinaislaatuinen komedia, jonka aiheena on ilmastonmuutos. Aihe, jonka ei luulisi ihan ensimmäisenä taipuvan näyttämölle, mutta brittiläinen kirjailija Richard Pean on tehnyt tällaisen ihmeen. Tämä on niin kuin näyttelijälle todella haastava teksti. Ja mä muutenkin on mielellään mukana jutussa, minkä sanomasta mä oon itse ihan täysin eri mieltä. Tämä on aika moniulotteinen näytelmä. Tässä on siis ihan faktaa ja fiktiota sopivasti sekoitettuna. Ja tämä teos väittää härskillä tavalla, että ilmastonmuutosta ei tule. Se on aika iso väite. Tässä on myöskin käsitellään erään naispuolisen tutkijan perhe-elämää, ihmissuhteita, yliopistomaailmaa. Ja ironisoidaan siis myöskin näitä kaikkia edellä mainittuja hyvinkin hauskalla, julmalla ja lämpimällä tavalla yhtä aikaa. Kerro vähän sun roolihahmosta. Joo, no hän on siis tohtori Diane Castle ja hän on Yorkin yliopiston merenpinnan kohoamisen tutkija. Siis tämä on hänen erityisalueensa. Hän tutkii nimenomaan merenpinnan kohoamista. Hän on aika yltiöpäinen, voisi sanoa välillä jopa raivopäinen. Ei pelkää konflikteja, ajautuu ja ajaa itsensä aika suoraan konfliktiin sekä esimiehensä että tyttärensä, että tuntuu välillä koko ympäröivän maailman kanssa. Hän on siis ilmastotutkija, joka ajaa Jaguarilla, että se kertoo jo aika paljon siitä ristiriidasta. Että se kirjoitettu muoto on niin tiukka ja kompakti ja koko teksti on täynnä siis semmoisia koomisia helmiä one-linereiksi niitä kutsutaan, jota tämmöisessä sitcom tai just tämmöisessä tyypillisessä niin kuin brittikomedioissa on. Tämä on erittäin avartavaa lukea näin fiksua tekstiä. Kamala ja hauska ja vakava ja kaikkea yhtä aikaa. Tämä harhaoppinen on vihreä komedia. Tai itse asiassa jos mä katson mun puvusta, saattaa olla, että se on harmaa komedia. Tai varmaanko se komedia ollenkaan. Tämä on ehkä totuus. Toivottavasti ei.